on tervetuloa. Minä olen Jeffre. Ja minä olen Terrelus. Ja tervetuloa taas puheruletin pariin. Tässä tilanteessa on tällä kertaa aiheena, että täytyy olla piratismi. Joo, kyllä näin on. Ja nyt tulee hyvin oikeastaan aika semmonen, voiko sanoa vahvaksi aiheeksi tai semmonen ehkä semmonen aika paloherkkä aihe, eli kannattaa kommentteihin sanoa, jos tuota tulee jotakin teillä mieleen piratismista ja silleen. Niin saatte teidänkin mielipide otetaan sitten tulevaisuudessa niin kuin näin aiheesta otetaan sitten niin kuin silleen, mitä se nyt sanois. No kyllä sä tiedät, mitä me näytetään. Me otetaan nyt myös katsojat huomioon. Huomioidaan. Tästä eteenpäin, että tässä, kuten viime jaksossa sanoit, että viime jakson, oliko nyt viime videossa siinä Xbox Oneen siinä julkaisujaksossaan sanottiin, että liian pitkiä jaksoja, niin... Joo. Että nyt otetaan sitten se, että se jaksojen pituus myös voi tulla myös, niin otetaan myös siihen, että otetaan katsojapalautteet tästä eteenpäin myös mukaan tähän ohjelman rakenteeseen. Joo. Ja yritetään pysyä asiassa. Että tosiaan se meillä meni vähän oikeasti sanotaan näin, että me oltiin, voidaan sanoa, suoraan kiihkoutuneita siitä asiasta, mitä siinä tapahtui. Jep. Ja eikö aloiteta piratismin puheet? Joo, mitäs itsellä olisi aiheesta sanottavaa kokemuksia? No, lyhyesti sanottuna tuli nuorempana, on tullut harrastettua vähän liikaakin, mutta niin vanhempana alkanut arvostamaan sitä, niin näitä pelintekijöitä, niitä haluaa tukea. Joo, totta, näinhän se on. Ja mä olen vannoutunut siinä, että jos mä teen YouTube-videot, niin mä teen semmoisista peleistä, mistä mä en omista piraattiversiota pelistä, mistä mä haluan tehdä YouTube-videoita. Aivan. Että mä oon niinku tarkka siitä. Se on ihan hyvä linja. Että mä olen nähnyt semmoisia tapauksia, että jotka lataa pelejä, niin ne saa multa aika lailla semmoisen, niinku mä heristän niille sormen. Kyllä. Kun kuitenkin puhutaan nyt semmoistakin, että se menettää rahaa, että periaatteessa syötätte niinkö periaatteessa syöpää näille isoille firmoille, kun te käytätte niiden, kun te ette osta niiden pelejä, vaan lataatte. Niin, näinpä. Että ajatelkaa myös sekin niinkö puoli tässä, että siellä meillä on täällä tämmöisiä, voi olla tämmöisiä pientekijöitä, jotka niin tekee isolla rahalla niin pikkupelejä ja eikä saa sitä vastinnetta, koska te niin menette ja niin käytätte otatte niin vallan omiin käsiin ja aiheutatte hallaa niille firmoille. Joo, no tosta mä oon kyllä tismalleen samaa mieltä sun kanssa, että indie firmoja kyllä tulisi kannattaa ja varsinkin nyt kun nämä isot firmat niin ne tekee näitä massatuotantoja, mitkä jatkuu näitä. Hyvänä esimerkkinä vaikkapa joku Call of Duty tai joku tämmönen. Ja sitten kun pienet firmat yrittää keksiä omaperäisiä peliideoita, mutta ei saa siitä sitten mitään huomiota puhumattakaan sitten niin kuin mistään rahallisista ansioista, niin tämän takia pitäisi ehdottomasti kannattaa indie-firmoja, että saataisiin tämmöisiä innovaatioita sitten tulemaan. Itsellänihän se on niin kuin se, että kun mä en kuitenkaan pelin rakentaja ole, mutta kuitenkin niin kannatan tämmöistä pienyrittämistä. Kyllä. Eli kuitenkin on nyt näiden opiskelujen aikana on tullut opiskeltua aiheesta, niin eli näistä pienyrittämisestä ja sen sellaista, niin on, eli mä tiedän kyllä asioita. Joo, asioista, mistä ei ehkä ihan kaikki täällä me katsottiin. Jees. Kuitenkin ajatus on kuitenkin siinä, että pienyrittäminen on mun mielestä niin kuin, se on tulevaisuus. Niinhän se on. Että suuret yritykset aiheuttaa hallaa mun mielestä pienyrityksille. Sen huomaa kyllä siinä, että jos pienempi yritys menettää rahaa sillä, että se myyvään isommalle yritykselle. Ja niin kuin se, että
No tää nyt meni taas tähän talouspolitiikkaan ja ehkä hakoteille aiheesta, mutta niin tota, niin, että se niinku myös se, että piratismi voi aiheuttaa myös tämän, että niin se joutuu myymään sen pienemmän firman isommalle tuota yritykselle. Kuten kävi esimerkiksi Pandemicille ja LucasArtsille. Nythän oli tota hyvä juttu, kun julkaistiin tämä uutuuspeli, tämä Game Dev Tycoon, missä simuloidaan tämmöstä niin kuin pelin niin kuin pien indie yritystä perustetaan siinä pelissä ja nämä tekijät itse sitten julkaisi tästä pelistä piraattiversion tällaiselle tunnetulle piraattisivustoille. Ja se piraattiversio toimi muuten normaalisti, mutta kun sä pikkusen etenet siinä pelissä, niin jossain vaiheessa niin piraatit iskee sen sun pelifirman kimppuun niin, että sä meet väistämättä konkurssiin. Eli piraatit sai niin kun, vähän niin kun maistaa omaa lääkettään sitten. Niinpä. Tämän pelin kanssa. Se oli mun mielestä ihan hyvä kannanotto. Ja Serious Sam 3 BFE. Ootko kuullut siitä, mitä siitä oli? Joo, siinähän on se DRM, että semmonen kuolematon vihollinen jahtaa sua. Jep, missä silleen niinku jep. Että siinä on toinen indie firma, mikä on tehnyt aika fiksun tempo. Kyllä näin on. Eikö tää ottaa, oliko se, mikäs firma tää nyt oli, joka teki tän peli? Devolver Digital vissi julkaisis. Joo, niin se taitaa olla. Mutta kun nyt piratismista puhutaan, niin tässä täytyy väistämättä ottaa keskusteluun mukaan tämä Suomen TTVK ja itse pääpiru, eli Antti Kotilainen. Ai ai. Mitä mielipiteet tästä? Sanon, että kyllä on saatanan tyhmä jätkä. Suoraan sanottu, saatanan tyhmä jätkä, joka... Esimerkiksi just se TTVK-homma, kun ne meni takavarikoin siltä yhdeltä tytöltä sen tietokone. Nimenomaan. Niin siinä on jo niin, tota, niin järjettömyyttä. Sanotaan näin, että ei niin pieni lapsi ymmärrä. Niinpä. Varsinkin internet nykyisellään, niin kuinka helppoa piratismi on, niin ei sitä edes ymmärrä. Niin. Sanoit niin. Tästä tosiaan, niin kuin, piratismi itsessäänhän on niin kuin negatiivinen asia. Mutta just toi, kun sitä asiaa paisutellaan ja siitä tehdään niin kuin, tai niin kuin TTVK on vetänyt sen niin järjettömyyksiin sen asian, jep, niin sitä niin kuin rupeaa sitten miettimään, että mitä tää homma oikein on. Ja mun mielestä niin kuin TTVK on niin kuin tämmöiset kampanjat ja nämä julkilausunnot, niin ne on piratismille ehkä parasta mahdollista mainosta, mitä olemassa on. No niin, että ne periaatteessa, ne ampuu omaan nilkkaansa koko ajan. Nimenomaan. You are shooting your own ankle. Jatkuva paasaaminen niistä asioista uutisissakin, niin ei välttämättä, niin kuin kaikki tietokoneen käyttäjät ei tiedä, että mitä piratismi on, ja että sä pystyt ilmaiseksi hankkia internetistä lähestulkoon mitä tahansa nykypäivänä, niin auta armias, kun se on jatkuvasti uutisissa ja ihmisille kerrotaan, joo, että ladatkaa sieltä niitä, niin se on paha juttu, niin. Joo, että ne periaatteessa mainostaa siinä, että joo, te pystytte täältä ja täältä niin lataamaan tämmöstä ja tämmöstä, että... No, lähes tulkoon. Se tehdään niin kuin tavallisesti liian helpoksi. Kyllä. Joka on mun mielestä aika noloa. Niin. Nythän oli vastikään Ilta-Sanomissa luotettavassa lähteessä, no kuitenkin niin hyvä uutinen tästä, kun TTVK oli perustanut Facebook-sivun ja niin kuin täällä onkin joku, itse asiassa Antti Kotilainen on sitten sanonut, että sehän nyt on väistämättä pitänyt tehdä Facebook-sivu, kun nykyaikaa eletään, niin sitten tällä on syvällä tykkääjää vaan 6. Uutiskuvassakin niin tässä on 6 tykkääjää TTVK:n Facebook-sivulla. Nykyään niitä taitaa olla, katsotaanpas, niitä on 66 tällä hetkellä. Niin. Facebook-sivu on ollut lähes puoli vuotta olemassa, joten... Juu. Elikkäs. Eikä hirveä saavutus.
samoin kuin Twitterissä 21 seuraajaa, näyttäisi olevan tällä hetkellä 31. Niin, että oliko nyt ihan järkevä? Mm. Ja tästähän oli tota... Hetkinen... Oliko... Piraattilahti.fi? Ei. No, kuitenkin niin. Emme mainosta piraattisivustoja kuitenkaan, että emme niinkö siis... Että meillä kuitenkin on tämä... Niin, että vaikka se nyt me saatetaan mainita jotain piraattisivusta, niin emme kuitenkaan suosittele, että... No, tämä ei ole itse asiassa piraattisivusto, vaan päinvastoin. Tämä on TTVK, on tämmönen niin kuin perustama niin kuin antipiratismisivusto. Joo. Ja sitten ne oli suoraan kopioinut Pirate Baystä grafiikkaa sille antipiratismisivulle. Ai. Pirate Bay on nostanut syytteen TTVK:ta vastaan tästä grafiikoiden käyttämisestä. No joo, sama homma Petalla. Nehän teki, oli teki ne Pokemonista ja Super Marioista sama homma. Mm. Oi ihme, että Nintendo ei ollut siinä kohtaa mennyt ainakaan antamaan, että oikeutta on... Onneksi ne ei ollut mennyt... Outa, että ne ei ollut mennyt haastaa oikeuteen. Jep. Mun mielestä näin niinku pikkusen asian vierestä, mutta Petasta kyllä loistavaa oli se, kun ne teki Super Meat Boy -julkaisun aikaan tämän Tofu Boyn vastalauseksi Super Meat Boylle, ja Edmund McMillen loppujen lopuksi päätyi laittamaan Tofu Boyn pelattavaksi hahmoksi tähän itse niin, että periaatteessa Peta, thank you for making me a new character, hahaha. Niin. Served! Eikö? Kyllä. Mutta mitäs muuta piratismista? Niin, eli no entä niin kuin mitä sä oot mieltä niin musiikin puolen piratismista? Niin, mitäköhän... Pelipuolellahan me käsiteltiin justiis. Niin. No musiikkipiratismiin pätee sama, niinku artistien on niinku tosi vaikea tienata nykypäivänä. Siis tosi harva ihminen hän elää musiikilla. Mm. Ja tuota... Mutta toisaalta sitten niinku piratismin positiivisena puolena on se, että mikä on parempaa mainosta kuin hillua jonkun piraattisivuston top 100 listalla, niin... Niin. Mä uskon, että piratismilla on myös positiivinen vaikutus justiin levymyyntiin ja... No joo, no miten sä voit esimerkiksi, sä oot kaverilta silleen näin, niin et sä voi kaverilta aina lainata levyjä. Että niin, kuuntelpa tätä levyä ja silleen niin kuin sanot, että käypä ostaa sitten tämä näin. Eikä kaikilla ihmisillä ole varaa ostaa. Niinpä. Mutta tästäkin on varmasti ollut lukuisia tutkimuksia, mutta mä en tiedä, että kuinka pahat oikeasti nämä negatiiviset puolet on verrattuna sitten niihin oikeasti positiivisiin vaikutuksiin, mitä piratismilla myös on lukuisia. Niin. Ja nykyään, niin kuin, mitä mä arvostan ihan helvetin paljon, niin indian julkaisijathan on monesti ottanut tavaksi, että ne... Niin kuin tästä Game Dev -taikuunista päästiin puhumaan, niin monet indian julkaisijat on myös tehnyt niin, että ne on oikeasti ilmaiseksi julkaissut piraattiversion omasta pelistään ja sanonut, että jos teillä ei ole rahaa, niin ladatkaa tästä. Se on ihan fine. Niin, että ne on itse sen antanut. Niin, ja no hyvänä esimerkkinä MacPixel, kun se, joo, se niin. Sen takia, niin sehän julkaistiin ihan ilmatteeksi. Kyllä, ja sitten justiin eräänkin piraattisivuston kommenteissa, niin tämä MacPixelin tekijä jakeli tällaisia niin kuin, mitä nämä nyt on, ilmaisjakelukoodeja MacPixeliin, niin. Se on mun mielestä ihan niin kuin loistavaa, niin. Loistavaa mainosta. Saa niin kuin parhaan mahdollisen kuvan siitä devaajasta. Niin. Sillä tavalla. Et hän on reilu ja hän on niin kuin ymmärtää ihmisiä. Nimenomaan. Notchkin on tietääkseni sanonut Minecraftin kohdalla, että sen kun varjetatte, että mulle on ihan sama. Niin. Siinä on kyllä jännä mies. On. No, tietysti se on helppoa silloin, kun sulla on miljoonia ja miljoonia dollareita tai kruunuja, mitä ikinä rahaa, niin... Niin. Siinä tilanteessa, mutta kun justiin mä pystyn kuvitella, että MacPixelinkään tekijä ei ole mikään raharössi, niin... Niin. Mun mielestä nimenomaan niin kuin reilu peli, niin se on niin kuin, sitä pitäisi kannattaa ehdottomasti.
Että vaikka se nyt onkin tuon MacPixelin kohdalla olikin tuo tarina oli semmonen mikä se on, että siinä on tota tää, että ne makso. Että ne, se antoi niinku ilmatteeksi ladata. Niin tota, niin se on niinku reilu kaupa, reilun kaupa. Hän sanoi, että no ladatkaa ilmaiseksi jos haluatte, että tää on niinku kampanja mainosta. Niin, ja maksakaa, jos haluatte tukea niinku tätä devaamista, niinku tulevia päivityksiä ja mahdollisesti uusia pelejä. Niin. Niin, siinä niinku saa rahoillensa tasan sen vastineen, mitä haluaa, että jos sua ei niinku kiinnosta vittujakaan ja sä haluat vaan kokeilla, että mitä tää homma oikein on, niin sä voit ladata sen ilmaiseksi, mutta sitten jos sä oikeesti dikkaat siitä ja sä haluat nähdä lisää tätä kamaa, niin okei, pistetään pari euroa tälle kaverille, että on hyvä tyyppi. Niin, ja hyvänä esimerkkinä just helvetin hyvästä hommasta on Humble Bundle. Totta, ehdottomasti. Se on kyllä petollinen yritys, niin kuin tietenkin saa sitä, se on petollinen yritys saa rahaa, niin kuin, tota, mutta se on petollinen yritys saa rahaa, mutta niin tota... Mutta se on myös reilu. Mutta se on reilu myös, että se on hyvään tarkoitukseen. Niin, otetaan huomioon se, että sä saat itse päättää, kuinka iso osa siitä tuotosta menee devaajille ja kuinka iso osa menee hyvän tekeväisyyteen. Niin. Ja sä saat itse päättää, paljonko sä sitä rahaa syydät. Niin. Ja mun mielestä on hienoa, että tällaiset isotkin firmat niinku THQ ja Double Fine on lähtenyt mukaan tähän. No THQ kuolema. Mutta kuitenkin ymmärrätte mitä me ynnämme. Jep. Mutta tätä pitäisi justiin kannattaa, että... Ja muistaakseni justiin, en tiedä onko just MacPixelissä, se nyt tuli hyväksi esimerkiksi tossa, mutta... On tätä, mikä tää nyt on, pay what you want -systeemiä, niin sitä näkee yhä useammin ja useammin, niin... Se on enemmän vaan, parane enemmän vaan. Jep. Että ei siinä. Kyllä. Mitäs muuta, onko sulla muita aiheita siinä päällä? No, ei nyt tällä hetkellä. No, tässä mäkin mietin, tuleeko vielä jotain aiheesta mieleen. Piratismi on kuitenkin niin laaja juttu, että... Joo. Siitä ei kaikki ihan heti välttämättä. Mutta mitä on tota... No, politiikan puolella en ehkä mene kuitenkaan. Emme mene ehkä sinne kuitenkaan. Joo, se lienee parasta. Se lienee parasta. Vaikka merirosulippu me ei ole vielä niin kuitenkaan, vaikka me ei kuitenkaan heiluttele merirosulippu kovinkaan julkisesti, niin silti. Niin, nimenomaan justin, että niin kuin... Mulla on vähän niin kuin, se on vähän niin kuin tuota pientä Suomen lippua esimerkiksi jossain tuota niin kuin kantaa ja niin kuin heiluttelee sillä tavalla mäkin oikeastaan. Se on sitä pientä viiriä tätä vastaavaa. Tästä muuten tuli semmonen asia mieleen, että mitä mieltä sä oot hardware-piratismista? Meinaat siis niinku Nintendo ja tommosia. No kaikkia ylipäätänsä niinku fyysistä piratismia, sanotaan näin. No... Me ei kai siinä, no... Totta puhuen se, että kun mä oon kuitenkin joutunut niin sen alle aikoinaan, että... Tuota minun vanhempien ja tämän minun isän toimesta, koska kuitenkin minun tuota niin nää niinkö ei minun tuota niinkö isän puolella se missä hän asuu, niin siellä on niin näitä piraattismi kukoistaa siellä päin. Eli niin tuolla Aasian maissa, niin sen takia. Joo. Ja mä olen periaatteessa niinkö hardware piraattismiin joutunut niinkö kokemaan kerran. Itsekin olen en tiedä uhriksi, mutta olen niin kuin tahtomattani ostanut tai saanut piraattikopioita, jotka ei ole sitten vastannut tätä niin kuin... Esimerkiksi? No tuota, itse asiassa niinkin luotettavasta paikasta kuin Venäjältä olen saanut... Ruska ja revolusia. Nimenomaan, olen saanut tuota... Sain joskus junnuna Game Boy Colorille Pokemon Gold-pelin. Ja tuota, kartti näytti ihan hienolta. Siinä oli se... Mikäs tämän legendaarisen lintupokemon? Justiin sen kuva oli siinä ja tekstit täsmäs sun muuta. Ja innoissani sen sitten lämäsin sinne Game Boy-konsolin. Oliko Elf Edition? Ei itse asiassa, se oli...
se oli ihan muu peli. Mä en tänäkään päivänä tiedä, mikä se peli on. Ja onko se edes mikään virallinen peli. Luulisin ainakin, kyllä se ihan pelattava oli, mutta... Onko se vieläkin se? On. Edelleen löytyy kyllä tuolta jostain. Ota se, käy kaivamassa se. Mä voin sen verran pitää taukoa, että mä vaihan samalla tässä peliä, niin... No, ehkä se on niin syvällä, että mä en tässä nyt paneudu siihen. Voit vaihtaa peliä kyllä, jos haluat. Joo, mutta... Niin. Tässä pieni pelinvaihtotauko. Be right back. Ja me ollaan takaisin. Joo, tosiaan puhuttiin tuossa siitä piraattikartista ja Jeffe sitten linkkasikin tuossa erään videon, kun mainitsin, että se oli tämmönen Pikachulla pelattava side-scroller peli ja sieltähän tämä kyseinen tekele löytyy. Peli on nimeltään Pokémon Adventure. Kyllä, joka on siis Game Boy Colorille tämmönen huono Sonic-klooni, jossa näitten ringien sijasta keräillään Pokémon-palloja ja... Jep, ja se on hyvin surullista, kuinka paljon meitä niinku lapsia ollaan aina kusetettu. Jep. Että voin sanoa itsekin omistan pari piraattikarttia niin tolle tota... Ihan Game Boylle, että mulla on Advancelle, oliko 3 piraattikarttia. Musta Pokémon Ruby, josta mä olen puhunut, jonka mä oon näyttänytkin herran allekirjoittaneelle, joka se, tai kyllä, toiselle juontajista ja sitten tota... Ja... Niin. Ja sitten tämä toinen, joka on sitten... Niin, on tämmönen kuin WWE Survivor Series, sekin on piraatti, ja sitten löytyy ihan kunnon taiwanilainen piraattikartti. Nonne. Semmonen, missä on niinku, se on niinku monta peliä yhdessä. Joo, mä ensin kysyä, että onko se tämmönen kuuluisa Many in One. Jep. Ja siinä kyllä on yllätys, kaikki on eri pelejä. Joo. Että ei oo näitä kenttäpakettityyppisiä ratkaisuja, että... Ei ole kenttäpakettityyppisiä ratkaisuja, että siellä on esimerkki, hyvänä esimerkkinä, helvetin hyvä käännös, niin... On tota... Mega Man 1:stä. Oho, noni. Ja se on ihan... Siis se on ihan japani käännös, siis se on niinku se japani versio. Okei, mielenkiintoista. Eli tää Rockman, jonka varmaan monet tuntee. Joo. Tosta tuli muuten mieleen, tosta... Usean pelin se on, siis se on niinkö niin NES-peli, NES-emulaattori periaatteessa. Advancelle tehtynä semmonen. Niin, Advancelle, joo. Ja sitten niin, mulla niin. Onhan mulla tietenkin olemassa yksi semmonen kasetti tuolle tota... Tälle surullisen kuuluiselle Game Boy Colorille. Minulla itselläni on liila Game Boy Color, mutta niin tota... Samoin. Liila kunnian. Liila the original. Liila on originelli väri siinä. Joo. Niin tota... Niin... Mistä mä olin sanomassa? Siitä niin... Kasetista tai siitä niin... Mulla on olemassa sillekin tämmönen piraattikartti, mikä on tosiaan semmonen niin taiwanilainen. Tai tämmönen niinku ulkomailta ostettu Vietnamista. Tämmönen tota niin... Niin... Piraattikartti, jossa on... Jossa pitäisi mukaan olla Pokemon Yellowta ja mitä nyt siinä onkaan, Pinball Dreams ja sellaista semmosia ihan mukavia pelejä. Niin tota, niin voin sanoa kyllä olen viihtynyt kyseisen kartin parissa aika lailla, koska siinä on ihan helvet hyviä pelejä, vaikka ovatkin piraatteja. Joo. Niin tota, siinä on tullut, siinä oli hyviä, siinä oli alunperin, oli tarkoitus olla Pokemon Trading Card Game ja Pokemon Yellow tai mitä siinä olisi ollut pitänyt olla, mutta ne Pokemon-pelit eivät toimineet siinä. Justiinsa. Jostain kumman syystä. Mm. Mutta tosiaan, kun puhuit noista monta yhdessä karteista, niin siitä tulikin mieleen, että suurin osa noista Commodore 64 peleistä, mitä itseltä löytyy, niin nehän on piraatteja. Ja silloinhan tota piratismi pelasi vähän eri tavalla kuin nykypäivänä ja... Niin, eli siihen aikaanhan nauhoiteltiin kaverilta aina kaikki kasetit. Nimenomaan, kun nämähän on C-kaseteilla nämä pelit, niin sitten... Jos jollain sattui olemaan tämmönen nauhuri, mihin saa 2 kasettia, niin sitten lämättiin molemmat kasetit sinne ja... Siitä sitten rullailtiin kaverille kopiota menemään ja... Niin. Silloin siinä ei ollut vielä mitään pahaa koko asiassa, että tätä harrastettiin ihan...
Niin. Parhaimmillaan sukulaispiirissä. Ainakin päiväisesti. Nimenomaan, nimenomaan. Mutta joo, tästä piratismi-aiheesta, niin semmonen asia tuli vielä mieleen näin niin kuin tulevaisuuden kannalta, että kun nämä 3D-tulostimet on nyt pikkuhiljaa tuolta jostain jenkkilästä yleistymässä, niin mitä luulet, että saadaanko vielä jonakin päivänä varrettaa, esimerkiksi kun on tämä kuuluisa You Wouldn't Download a Car, niin saammeko vielä jonain päivänä varrettaa auton? Mahdollisesti, mahdollisesti. Se on hauska, kun siinä sanotaan nimenomaan tämä, että et lataisi autoa, niin no totta vitussa mä lataisin, jos mä voisin. No niin, pääsin halvemmalla. No onhan niitä You Wouldn't Download a Car, tulee mieleen ensimmäisenä ostaa Venäjältä, kun vituu halpaa auto. Niin. Ja sitten tosiaan niin uutisissakin oli justiin, että netissä oli levinnyt 3D-tulostimella tehtävän pistoolin ohjeet, oho, joita oli sitten muutamia satoja kertoja ehditty ladata ennen kuin se oli poistettu. Ja jossain Ylen dokkarissa ne testas sitä pistoolia. Se oli, olikohan se, hetkinen, joku ammattikorkeakoulu se oli, voisikohan se olla Tampereen ammattikorkeakoulu, missä se oli tulostanut. Sen tulostamiseen oli mennyt 1 vai 2 kokonaista päivää, ja sitten niin kuin ammattilaisaseitten kokoaja oli koonnut ne osat yhteen, pienellä hiomisella saanut ne palaset kohilleen, ja ne oli ampunut sillä yhden laukauksen. Hetkonen, mä joudun pysyttää hetkeksi aikaa nauhoituksen. Joo. Niin, jatkapas. Niin, tosiaan ne oli onnistunut yhden laukauksen ampumaan tällä pistoolla, jonka jälkeen se oli räjähtänyt säpäleiksi koko toosa. Mutta tosiaan yksi onnistunut laukaus 3D-tulostetulla pistoolilla, niin sekin on mun mielestä jo jotain. Se on jotain, joo. Mutta ehkä väärin. Niin, nimenomaan, että se tuo liian helpon mahdollisuuden ihmisille tehdä vahinkoa myös, ei pelkästään tälle niinku asemarkkinoille, mutta myös niin sille niinku elämän muodoille. No niin, ympäristölle ylipäätänsä, siis mä aika synkkiä tulevaisuuden kuvia tuo tämmönen skenaario kyllä, että ihmiset pystyy tulostella aseita menemään ne. Niin. Nyt on ollut paljon viime vuosina nämä kouluampujat sun muutkin esillä uutisissa, niin no, kyllähän nykypäivänä, jos sä haluat aseen, niin sä saat sellaisen, mutta se tosiaan, että jos se hankkiminen onnistuu napin painalluksella kotona printtaamalla sen, niin se on mun mielestä väärin. Se on aselain väärinkäyttö. Se on ihmisoikeuksien väärinkäyttö. Niin. Sillä vähän niin kuin, they took my job, they took my... Joo. Pystyn kuvitella jotain tämmöstä, monissa tulostimissahan on, tai siis kopiokoneissa sun muissa, niin on tällaisia, että sä et pysty seteliä skannata. Niin. Siinä on joku tunnistus, että ei tehdä väärennöksiä tulostimella. No kuka vittu niitä nyt tulostimella tekeekään, mutta kuitenkin, että tällaiset harrastelijakopiot niin jää pois, niin mä pystyn ehkä kuvitella, että 3D-tulostimiinkin, kun ne joskus yleistyy, niin että niilläkään ei ihan mitä tahansa noin vaan printtailla toivon mukaan. Niin, toivottavasti. Niin, en toki tiedä, voin olla väärässä ja saa nähdä, mutta niin tämähän on vaan spekulaatiota tietysti, kun aika näyttää. Jep. Niin. Aika näyttää, kuten tossa juuri sanoimme. Nimenomaan. Sitä ei koskaan tiedetä. Jep. Onko sulla vielä jotain? No, mun mielestä se, että niin jos puhutaan hardware-piraatismista vielä tässä vaiheessa, niin mun mielestä on erityisenkin väärin, niin ottaa toisen koneisto ja tehdä siitä huonolautinen, tehdä sillä rahaa. Mm. Hyvänä esimerkkinä on tämä, mikähän tää yksi
yksi tota porukka oli, kun se varmaan, en ole varma, onko sulle, kun ootko kuullut semmoista yrityksestä kuin, mikäs tämä yritys nyt olikaan, tämä, mistä tämä, oot varmaan kuullut sen tyypistä kuin Essence. Joo. Nähän tämä, mikä tämä porukka on, joka tekee näitä tällaisia virtuaalipelejä. Mm. Niin tämä, no tämä tietty, tämä Popstation, niin siis niin selvä tota niin PlayStation, kun Siis tekee tällaisia huonolaatuisia kopioita näistä tota niin ihan meidän kaikkien tuntemien niinku pelikonsoleiden tämmöistä näköisiä laitteita. Jep. Niinku mun mielestä on noloa myös se, että niin kopioidaan toisen pelikoneen laitteistoa ja väännetään siitä niinku tota morkataan sitä, että joo, osta tästä tämmönen, niin sä oot samat pelit niinku kusetetaan niinku mainoksilla esille. Niinpä. Ja tuli muuten, tosta tuli vielä mieleen se, että hardware-piratismista ylipäätänsä, että minkun softa-piratismihän on useimmiten non-profittia. Jep. Eli sä, kukaan ei niinku varsinaisesti tienaa siinä. Paitsi tietysti sä, kun sä lataat peli, mutta niinku rahaa ei liiku. Niin. Mutta sitten taas hardware-piratismi justiin, mitä tapahtuu paljon esimerkiksi Venäjällä, niin kuin aiemmin sanottu, niin... Dendy tuli vaan ensimmäisen mieleen tosta, niin tästä Venäjästä. Niin, niin siellähän niitä piraattikopioita tosiaan myydään torilla. No niin, torilla ihan, että... Niin, niin... Justiin tämän takia hardware-piratismi on ehdottomasti... Niin kun, mitenköhän sen nyt ei sanois, että se on enemmän väärin kuin softapiratismi. Mm. Koska niin kun, mun mielestä kunnia sille, kelle kunnia kuuluu. Niin. Eli... No Nintendo, niin kun... Nintendoa eniten kyllä sorsitaan näissä asioissa, että Nintendollahan ne on ne piraatit on ollut pahimmilla. Ne on joutunut uhriksi aika pahasti. Niin kun justiin näistä Game Boy karteista päästiin puhumaan, niin näitähän riittää. Jep. Ensimmäinen Cube of Meat. Joo, mulla rupeis olemaan takki tyhjä kyllä piratismin osalta. Niin, no... Pitäisikö mä vähän, pitäisikö mä poistaa jo ensi kerran aihetta? Ei mulla itellä varsinaisesti enää lisättävää ole, mutta... Pitäisikö poistaa ensi kerran aihetta? Se tulee olemaan hieman erikoisempi jakso. Niin, aivan. Meillähän on tämmönen pieni, voisiko sanoa nostalgia special. Joo, johon myös te katsojat voitte vaikuttaa niinkö näin tota teidän kommenteilla ja muistoilla, jos teitä, jos teillä täällä on sen verran vanhoja katsojia, että tietävät näistä asioista. Mm. Ja luultavasti osa sillä katsojat saattaa tietääkin, niin vanhat suomalaiset ja miksei myös ja mahdollisesti ulkomaalaisetkin peliohjelmat. Jep. Muun muassa Tilt, Game Over, mitä näitä nyt on. Niin, eli pistäkää kommentteihin muistojanne. Ja kyllä me varmaan luetaan nää teidän piratismiaiheen kommentitkin. Että kyllä siinä varmasti jaksossa, että siinä tulee oman palauteosionsa, missä me käsitellään nää katsojapalautteet. Jep. Eli pahoittelemme, jos taas meni vähän hakoteille näissä aiheissa. No aina se on meidän työmme, että meillä menee vähän hakoteille puheet. Joo, no kyllä mun mielestä nyt pysyttiin ihan hyvin asiassa ja... Joo, mä yritin itse pysyä hiljaa tässä, että siellä annoin sinun pois, tää on sinun hallitsema aluetta tämä. Niin me päätin pysyä vähän niinkö vähemmällä puheella. Niin, no en mä nyt tiedä, mä tästä yhtään sen enempää, mutta niin kun pelin devaajana ehkä pystyn puhua myös... No ei varsinaista kokemusta piratismin kohteeksi joutumisesta oo, mutta niin kun pystyn kuvitella tilanteen niin sanotusti. Mm. Mutta tosiaan, eiköhän tämä on meidän osalta tässä. Puheruletti kiittää ja kuittaa. Me jatketaan ensi kerralla nostalgiaspessun parissa. Joo, ja pistäkää tosiaan kommentteja, palautetta ja sen sellaista, vaikka jopa niin ensi jaksoa varten jopa muistojakin vanhoista peliohjelmista. Koska käsittelyssä me tosiaan on vanhat peliohjelmat, kuten Play, Blast, Game Over, Tilt. Ja sen sellaista. Jep, varmasti tullaan mainitsemaan sitten. Ja varmasti tullaan myös sitten lukemaan kaikki kommentit asiaan liittyen. Nimenomaan. Mutta minä olin Jeffre. Ja minä olen Terralus.
Ja me nähdään ensi kerralla. Se on moro, moro. Tavataan moro, moro. Taas.